5/5 saha. Laslo kaatoi ihan puutossa. Täytyy on nuotio puitolla. Näin. Ruttukin on siinä. Hellei. Vittu kun me lipastaa pellua perkeen. Hyvä, että on hengissä. Älä nyt saatana suhtella. Älä leiki. Vittu! Rasku selviää, kun on känni. Kamera käy. Kamera käy. Laslo veti saas lipattua oikeesti, Ville. Vittu mun onka vinksahti siihen malliin, että saatana. Ei sattunut nenäkyy pahemmin. Oikeesti, ei sattunut onnes pahemmin. Mut vittu oikeesti. Tuntuu, että sattuu niin vitosta, mutta ei sattunut. Mitä se tuo on? Mikä toi juttu? Älä nyt hyvä, saatana sinä! Tää on mulle hyvä. Mitä vittu tuulla on hyvä sinappi? Ne on kaikki uus syödä. Hei! Nyt. Saatana sentään. Kyllä tää rähti ihme. Toivottavasti. Täytyy kattoo sokerit kohtaan. Täytyy korkattaa yks kalja. Ville, istu perseen. En nyt sä edä siihen, saatana. Ei vittu, nyt näin kuin.